Näytän tässä, kuinka helppoa on tarkistaa EKG Fluke Biomedicalin sähköturvallisuusanalysaattorilla. Ensiksi kytke sähkönsyöttö EKG-monitorista ESAan. Ja samalla ei tarvitse irroitella johtoa sähköturvamittauksen ja EKG-tarkistuksen välissä. Seuraavaksi kytke elektrodit sähköturvamittarin potilasliityntöihin ja valitse EKG-painike. ESA alkaa syöttämään sähköä virtajohdon kautta mitattavaan laitteeseen ja simuloi EKG:tä. Valikoista vaihtamalla voit muuttaa simulointimoodia tarvittavan mukaiseksi. Lisätietoa mittarista tai mittaamista saatte Nordic Service Groupilta.